kauhutarinoita takametsästä. No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. 10 parasta kauhutarinoita kohtausta. Numero 10. Hyvä herra! Voisitteko ystävällisesti poistua minun lentokoneestani, jotta minun ei tarvitse soittaa sinun vanhemmillesi? Minua alkaa pikkuhiljaa Miksi? Sinä löit minua! Minä en olisi Numero 9. Ja tuolloin minä kuulin paholaisen nauhan. Katos tänne. Hopsis! Tadaa! Minä nostan käteni! Nyt sinun käy kalpoten. Sinähän olet Batman! Sinä olet... Minä olen sinun painajainen! Kyllä minäkin osaan pelata samaa peliä. Numero 8. Minun silmät. Numero 7. Hei, haluatko sinä kussia minua perseen? Ja molemmat miehet huusivat onnestaan. Oh yes, we want to fuck you in the butt. Numero 6. Minä olen tämän jakson päähahmo. Numero 5. Vittu. Voitto kotiin. Numero 4. Missä minun burgerini oikein on? Burgeri tästä saa. Sieltä tullaa. Nykölä sattuu. Outs. Numero 3. Numero 2. What is this? Oh, oh, hello. Me is from Britain. Mikä aksentti? Hey, look. It is Batman. Ne kutsuivat minua pyllymieheksi. Mikä kunnianlaukkaus? What? It is Batman. Oh, hello. Hyvää päivää, herrat. Kuinka loin auttaa? Oh, he is talking to us. Ja kaikkien aikojen paras kohtaus on... Odottakaa hieman, odottakaa. Noni. Näittekö? Kaunista. Katsotaan sitä uudelleen. Minä olen erittäin... Tyytyväinen. Ja niin, toi oli mun lempparikohtais. Toi seuraava. Tämän jälkeen minulla on varmasti pyhää perse. Mut kattokaa. Lopputeksti. Se on kun taidetta. Se on minun taideteos. Lopputeksti. Aina kaikki hyvää loppua aikanaan. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että kauhutarinoita takametsästä olisi päättymässä kokonaan. Sarja siirtyy vain tauolle. Kauhutarinoita takametsästä, no ei nyt ihan, mutta aika lähellä.